Joo. Pistän tästä rekeästi pääni tähän väliin. Hei, Hanna, eikö tää ole viimeinen nyt? Joo. Pyydä, että sä saat hypätä ton vielä pari kertaa. Pyydä. Vai? Ja tiedätkö mitä, Hanna? Jos se tekee ton... Saakeli, se ei saa oppia tommosta. Ei. Mut mä oon ihan yhtä äimmäkäkenä kuin sinäkin. Jenna tekee koko ajan tuota houta. Ärsyttää. Jos äskeissäkin vähemmän houta ja enemmän latsastusta. Se ei koskaan ikinä rauhoittaa näe itseään. katsoa. Paitsi se vesi siellä. Niin kuin kukaan ikinä kuuntelee, kun mä puhun. Oi oi. Oi, todella. Apua. Tsekkirenkin kaatimuskuuti. Hyvä Jenna. Siis mun mielestä ennen kestettä saa muuttaa vaikka hommaa. Mutta kiivastumista ei saa sitten muuttaa. Jos semmoinen ei vaikka kieltä, niin ei saa alkaa huutaa pää punaisena. Niin. Siis se rohkaisu huudon voi tehdä. And we have the winner. Okei, Hanna, me kysyy. Pyydä ystävää.